Oh my God, sorry. I'm so embarrassed. I thought you were gay. Sä kuvotat mua. Kaikki toi sun, mä en enää kestä tätä. Kestä mitä? Mitä sä olet joutunut kestämään? Mitä sä olet menettänyt? Mun tuolla pitäisi itkeä pitkin katuja eikä sun. Mun! Sano mitä hyötyä sitä tiedosta on. No on siitä. Mä haluan tuntea sen henkilökohtaisen tilanteen. Nimittäin tollaisilla konflikteilla sen mukaan, miten ne kehittyy, on tapana vaikuttaa suoraan työpanokseen. No sähän puhut hienosti. Näkee, että yksityiskoulua käyt. Mun vaimo sai tietää, että mulla oli syrjähyppy. Okei. Sulla? Kunnat järjestävät kulttuuritoimintaa, tukevat paikallisia yhdistyksiä ja taiteilijoita sekä tarjoavat monipuolisia kulttuuripalveluja. Tämä auttaa edistämään paikallista kulttuurielämää. Niin kuin meidän taidekerho. Vai teidän kerho? No miten sitä voisi tukea? Sähän voisit tulla katsomaan. Tämä talo on aina ollut kotini. Onko täällä asunut muita? Ei ole. Ei ole. Mitäs sinä oikein kyselet? Sinä olet syötti, etkö olekin? Mikä? Sellainen, joka lähetetään tutkimaan, onko talossa jotain arvokasta varastettavaa. En oo. Tai no joo. Tiedän, et oon. En oo se toinen nainen. Ihan oikeesti, Laura. Mulla on ihan tarpeeksi huono omatunto jo muutenkin. Hyvä. Herra Worthing! Nouskaa heti ylös tuolta puolimakuultanne. Se on harvinaisen sopimaton asento. Pyydän äiti, älkää puuttuko tähän. Tämä ei ole teidän asianne. Sitä paitsi herra Worthing ei ole vielä lopettanut. Lopettanut mitä, jos saan kysyä? Olen juuri kihlautunut herra Worthingin kanssa. Anteeksi nyt, mutta sinä et ole kihlautunut kenenkään kanssa. Sitten kun sinä kihlaudut jonkun kanssa, sinä kuulet siitä joko minulta tai isältäsi. Me otetaan sua täällä. Meihän nyt. Mä näytän sulle, että me pärjätään. Mä oon kuule kohta töissä ja sit sä oot ylpeä. Pihan kellarissa on koko syksyn sato. Hillot ja säilykkeet ja mehut. Olen tehnyt niitä niillä meidän vanhoilla resepteillä. Haluatko sä nyt tukehduta itteni tähän ilmapalloon? Älä viitti, äiti. Lopeta tuo juominen jo. Lapset tulee ihan just.